No niin, katsotaanpas tuo iskukoukku. Eilen sen jätin tuohon. On se ainakin lauennut. On se lauennut. Joo, on täällä jonkunnäköinen elukka täällä on. Pikkunen se kyllä on. Ei voi olla iso, kun ei tunnu kovin jämäkälle, mutta katsotaas. Hitto. Se on iso. Se on oikeesti kyllä nyt. Mitenkä se tuntui noin? Huhhuh. No niin. Joo, sinne lähti vetelemään. Sillä lailla, oikein kunnon syöksy. Oho. Nyt se alako temuta. Nyt se rupes temuamaan sitten. Se on sitten ihan sillä lailla. No niin. Mitenkäs täältä näitä naruja nyt tullut vähän monelta kantilta. Hetkinen. Käsittämätön juttu. No ei se tuolla jos jonkun tarkka silmä erottaa, niin siinä näkyy nyt niin iso pia tuossa reijällä, että pitäisi olla se nostokoukku, hitto kun se jäi pois. Noin. Siellä on nyt ihan kunnon kaveri. Niin kuin tuli mainittua, niin tässä järvessä on ihan oikeasti isoja haukia. Ja niitä on paljon. Saisi nyt jollain tavalla sorkittua tuo. Pitikö sinne ryökälle käsimänä työntämään tuolla? Ei oikein mieluusti tekisi mieli tehdä sitäkään. Ei oikein mielellä olisi hyvä tehdä niinkään. Minäpäs katkaisen tämän videon, minä käyn tuosta rannasta hakemassa haarakepin ja sitten otetaan hauki ylös.